Mitä? Ja tarvitsetko pakuavaimen lainaa vai? Ota tästä. Se voisi siksi. Thank you.
No morjesta, tiski ja tiskit koneeseen. On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä suottaa vettä sattu. Niin ja sitten sen jälkeen taas paistaa aurinko. Ja yölläkin on pimmeä, niin siltikin suottaa välillä sattua, vaikka on pimmeä. Vaikka on kesää, niin ajattelisin, että luulisin, että kesällä paistaisi aurinko, mutta on pimmeä öisinkin. Ja sitten, olko se nyt viime yönä, kun ukkonenkin vähän... Joo, nähdään tuosta. Morjes!
Beep.